No niin, Mattias Lindström, ihan ensinnäkin, mitä kuuluu? No ihan hyvin, että... Tai hyvää kuuluu, vaikka mä oon loukkaantunut, niin... Niin asiat menee eteenpäin tässä näin. Mitä oot ehtinyt tehdä nyt loukkaantumisen aikana? Makoilla ja... Kattoo, kun muut harjoittelee. Mites opiskelut sitten? No opiskelut menee hitaasti eteenpäin. Olen yrittänyt suorittaa nyt, kun on ollut aikaa, ja kaipa siinä jonkun kurssin saa kasaan sitten. Oot käynyt katsomassa sitten jonkun verran treenejä, miltä näyttää? No tossa on aina hyvinhän ne pelaava treeneissä ja harjoittelee hyvin, niin hyvältä vaikuttaa. Onko tullut nähtyä HJK:n pelejä? On tullut niitäkin nähtyä, joo. Ja siinä ollaan saatu ihan hyviä tuloksia, vaikka tänne viimeinen Lahti-peli oli vähän heikompi tulos, mutta no, alkuvuotella ja harjoituskaudella niin tulokset voi vähän ailahdella. Minkälaista kautta odotat HJK:n osalta? No menestyksikästä tietenkin, että sitä me haetaan ja joo, meillä on hyvä joukkue kasassa, niin se on täysin mahdollista. Missä vaiheessa odotat itse, että pääset kentälle mukaan? No jos vaikka syksyllä vielä ehtis pelata, niin se olisi ihan mukavaa. Hyvä. Vielä lopuksi vaikka vähän terveisiä HJK:n kannattajille. Tulkaa tsemppaa meitä kovasti ja mä huudan ainakin. Hyvä, kiitos Massa.